Tervetuloa tänne Kalevan navetalle. Tänään Kammiosta kuplii palautelaatikko ja hän soittaa meille kappaleen Kummitukset. Auringon säde herättää. Ulos katsoessa pikkulinnun nään. Kansa mu hiljainen, mietin missä meen. Kahvipannun pohjalta pinttymiä katselen. Uin vastausta etsien, oon nyt onnellinen, mut ansaitsenko sen? Kun kaikki loppuu, sen kummitukset jäävät huoneeseen. Kaikki vanhat haavat tunnen jälleen kerran auenneen. Muistan hetket, jolloin olit mulle koko maailma. Muistan sen kuin eilisen, mut kaipaa sitä en. Na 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 na. Nalta lentää vihellelle mennessään. Kynälläni paperille ryhdyn päätä aukomaan. Kaikki meni niin tai näin. Siitä huolimatta ainut suunta on vain eteenpäin. Paikoilleni silloin jäi. Tien nyt missä oon. Kun kaikki loppuu, sen kummitukset jäävät huoneeseen. Kaikki vanhat haavat tunnen jälleen kerran nauenneen. Muistan hetket, jolloin olit mulle koko maailma. Muistan sen kuin eilisen, mut kaipaa sitä en. Kaikki vanhat haavat tunnen jälleen kerran nauenneen. Muistan hetket, jolloin olit mulle koko maailma. Muistan sen kuin eilisen. Kun kaikki loppuu, sen kummitukset jäävät huoneeseen. Kaikki vanhat haavat tunnen jälleen kerran nauenneen. Muistan hetket, jolloin oli mulle koko maailma. Muistan sen kuin eilisen, mut kaipaa sitä en. Na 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 na. Tervetuloa taas tänne Kalevan navetalle. Tänään meillä on vieraana palautelaatikko, eli Antti Hakala. Tervetuloa. Kiitos. Mistä tällainen nimi palautelaatikko? Palautelaatikko nimi lähti siitä, että yritin kehitellä itselleni tällaista alter ego-artistinimi häsmäkkää, koska mä en halunnut lähteä tekemään musaa omalla nimelläni. Mä haluan, että se nimi jollain tavalla herättää kysymyksiä siitä, että mikä tässä on homman nimi, mitä tämä niinku pitää sisällään. Ja palautelaatikko on kaikessa yksinkertaisuudessaan tullut siitä, että koska mä oon ollut aina ihmisenä sellainen
Kaikessa muussa paitsi musiikissa hirveän itsevarma ja niin kuin pystyn ottaa periaatteessa sen kaiken palautteen vastaan. Mutta sitten taas musiikki on ollut mulle hirveän henkilökohtainen asia ja mulla on mennyt vuosia ennen kuin mä uskalsin sitä ensimmäistä biisiä koskaan lyödä julkisuuteen. Mistä tällainen uskallus mies- ja kitara kokoonpanolle oikein sitten lähti? Julkaissut biisit ei ole mies- ja kitarameininkiä ja se on niin kuin, mihin mä niin kuin pyrin, että mä en jäisi jumiin tähän kuvioon, mutta siis niin kun tykkään valtavasti soittaa yksin biisejä, säästään sitten joko pianolla tai kitaralla. Se ponnahduslauta nyt on periaatteessa jo niin kun ollut ikuisuuksia sitten. Mä oon joskus teininä ensimmäisen kerran ruvennut tekemään omaa musiikkia silloisten kavereiden kanssa. Bändikavereiden kanssa perustettiin bändiä vähän aikaa, soitettiin sitten niin kun muutamia vuosia ja tehtiin muutamia ihan omia biisejä. Mutta silloin laulukielenä toimi englanti, joka ei ollut hirveän luonteva tekstittää ja jotenkin tuntui, että sitä asiaa ei sanottua samalla tavalla, mitä sitten taas suomeksi, mutta ehkä jonkinnäköinen tabu on itselle ollut aina tämä suomeksi tekstittäminen ja sitten ehkä sellainen joku pieni ääni takaraivos on toivonut, että joskus ehkä pystyisi niinku tekemään myös Suomen ulkopuolella musiikkihommia, niin se on kauhean vaikeaa sitten, jos se laulukieli on suomi. Mutta sitten tavallaan kun se ensimmäinen askel oli otettu ja mä oikeasti uskalsin yrittää tehdä suomeksi tekstejä, niin sitten mä vaan totesin, että se on valtavan paljon helpompaa ja mä saan sen ulosannin niin kun tuotua ihan toisella tavalla ilmi. Voiko kertoa vielä tarkemmin, että minkälaista se biisintekoprosessi itsessään on? Päähakkaamista seinään. Ja nimenomaan tuollaiseen tiiliseen, että se on välillä valtavan tuskallista. Ja mähän teen tällä hetkellä kaiken yksin. Mulla on sellainen selkeä visio siitä, että mitä mä haluan tehdä ja miten mä haluan sen tehdä. Niin sit mä haluan tehdä asiat yksin, mutta sitten se taas johtaa myös siihen, että kun mulla ei ole sitä ulkoista korvaa ja ulkoista silmää niihin asioihin, niin sit tavallaan varsinkin kun niitä biisejä, niitä demoja kuuntelee uudestaan satoja kertoja, niin sit sille sokeutuu, että mikä oikeasti on hyvää, mikä toimii ja mikä ei. Mut silleen tykkään tehdä asiat yksin, mutta ehkä sitten jossain vaiheessa mä haluaisin tähän kyllä niinku muitakin ympärilleni. Osaatko kuvailla omaa biisintekoa tai omaa musiikkia, että mikä tekee siitä just sun tyyppistä musiikkia? Mulla on varmaan suurimpia vaikuttajia tällä hetkellä ja tämänhetkisiin biiseihin, niin yksi isoimpia inspiroijia on ollut John Mayer. Siis nimenomaan tuolle niin kuin kitaraosastolle erityisesti. Siellä on lukuisia biisejä, jotka on inspiroinut näitä mun tähänastisia niin kuin tuotoksia, jotka nyt jo on julkisuudessa, ja sitten myös biisejä, mitä mä tällä hetkellä työstän, niin akustinen kitara on valtavan keskeinen elementti siellä, jotta vaikka siinä on bändielementtejä, siellä on rummut, bassot, koskettimet, YMS, niin silti se akustinen kitara on hirveän niin kuin olennaisessa roolissa siinä, ja kitara ylipäätään, niin, ja mä haluaisin pitää sen sellaisena, ainakin nyt toistaiseksi. Meillä on ihan riittävästi niin kuin biisejä siitä, että kuinka on kivaa bilettää ja ryypätä ja tällaista. Niin. Ja se ei, en mä koe muutenkaan, että se on välttämättä luontevin niin kuin aihe mulle kirjoittaa tekstejä. Niin. Mä oon sitten mieluummin lähestynyt ainakin nyt toistaiseksi sellaista niin kuin taiteellisempaa näkökulmaa ja sellaista niin kuin vähän abstraktilla tavalla yrittää laulaa sellaista suhteellisen arkisista asioista, mutta silti kuitenkin, jotka koskettaa nyt ainakin suurta osaa, jos ei jopa kaikkia meistä jossain vaiheessa elämään. Minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia tai lähitulevaisuuden suunnitelmia teillä on? Tällä hetkellä mulla on projektina, että mä työstän koko ajan uusia biisejä ja tarkoitus olisi tehdä niistä sitten EP jossain vaiheessa, toivottavasti tämän vuoden puolella. Mutta pitkällä tähtäimellä mun tarkoitus nyt olisi tietysti kasata se bändi ympärille, että mä voisin tehdä keikkoja muullakin tavalla kuin pelkästään ton kitaran tai pianon kanssa, että mä nautin hirveästi niin kuin yhtye soitosta ja bändin kanssa soittamisesta ja se on aina niin kuin mukavampaa, kun saa soittaa oikeasti omaa tuotantoa. Niin. Haluatko kertoa vielä jotain näistä biiseistä, mitä tulet tänään esittämään? No ensimmäisenä mä soitan Kummitukset, joka on nyt jo julkaistu biisi ja mun ensimmäinen biisi, jonka mä koskaan julkaisin tällä Alter Egolla. Se oli tammikuussa 2020. Kappale kaikessa yksinkertaisuudessaan kertoo menneisyyden aaveista ja siitä niin kun, periaatteessa sellaisen ihmisen vinkkelistä, joka niin kun, on päässyt jo siihen pisteeseen, että toteaa, että
hei, ehkä tämä kaikki tästä nyt niin kuin muuttuu taas iloksi ja parempaan päin. Mutta joka tapauksessa ollaan päästy periaatteessa sen pahimman ohi ja ollaan jo niin kuin, ollaan siinä ajatusmaailmassa, että elämä voittaa. Sitten toinen biisi, Susi, se on uusi tuttavuus. Mä oon sen toistaiseksi vaan yhdellä keikalla soittanut tuolla Pyhäjärvellä. Ja muuten sitä ei ole kukaan vielä päässyt kuulemaan, sitä ei ole missään julkisuudessa. Se biisin työnimi oli Yksinäinen Susi, ja se on nyt niin kuin vähän semmoinen lohdullinen, tai sen on tarkoitus niin kuin lohduttaa tällaisia ihmisiä, jotka niin kuin on elämässään yksin tavalla tai toisella, ja sitten on ehkä sellaisia, että ei osaa lähestyä välttämättä ihmisiä, ei osaa luoda niitä ihmissuhteita, ja niin, no, sanat puhuu puolestaan. Kiitoksia, ja meillä on vielä viimeisenä kasvikysymys, jonka me ollaan pyydetty jokaisen artistin tuomaan kasvi, ja siihen liittyen kysytään artistilta, että mitä tämä kyseinen kasvi ehkä kertoo tästä artistista kokoonpanosta tai muuten vaan elämästä. No Antti, mitäs mieltä? Mitä tämä kasvi kertoo? Mä en kyllä osaa vastata tuohon mitenkään tyhjentävästi, jotta mä en ole totta puheen koskaan erityisemmin ajatellut, että mua ihmisenä tai artistina kuvaisi mikään sellainen niin kuin asia, jonka pystyy niin kuin jotenkin fyysisesti kuvaamaan esineeksi tai tässä tapauksessa eläväksi asiaksi, vaikka tämä muovinen onkin niin kasvi kuitenkin. Niin. Mutta joo, mennään sillä. Se on pieni, huomaamaton ja sitten jotain muuta, mitä se on. Mennään tällä. Kiitoksia Antti Hakala, ja seuraavaksi hänen toisen biisinsä, eli Suden ääreen. Tää lailla koditon, oudoilla mailla etsi paikka onneton. Jahtaavat parkan, ovat valmiit tappamaan, pois juoksu jalkavaan, jäävät jahtaamaan. Ja sinä oot suden kaltainen, erilainen kuin nuo, jotka hengiltä päästi sen. Ja sinä nostat kun itse jaksa en. Vaeltaen metsään, yksin synkkään pimeään, ei turvaa mistään, joudut kulkee yksinään. On aikas tullut, pakomatkas päättynyt, oot kiinni jäänyt, pedon vaistot ei riittänyt. Ja sinä oot suden kaltainen, erilainen kuin nuo, jotka hengiltä päästi sen. Ja sinä nostat kun itse jaksa en. Elämä joskus sallee nupottaa, voi tuntua sen. Ja
siinä. Ainutlaatuinen, jaloilleni mut nostat, kun itse jaksa, kun itse jaksa, en oo. Kiitoksia arvokkaat katsojat, kiitoksia palautelaatikko. Tämä oli Kammiosta kuplii, nähdään taas.